No niin. Ei, ei, mennään kiivetään kovasti. Hei, tule tänne, tule. Ja siinä, siinä. Tämä on ykkönen. Tämä on Artemis. Ja tämä on... Jee! Andromeda. Jee! Siellä. Kuka siellä? Kuka siellä? Onko se Arcturus? Arcturus. Moi! Terve! Moi! Hop. Hei! Moi! Terve! Kuka siellä? Artemis. Oi, sua, kato. Joo. Moi. Moi, oi, kuja tiona. Altair, moi. No niin, kato. Ai, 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 kuin kivoja. Onko kiva? Onko kiva? No niin. Joo. Joo. Tuleeko, tuletko sinäkin, tuletko? Tuutko sinäkin? No niin, mennään sinne. No niin, joku on namia. Onko namia? Potsita kitten. Potsita kitten. Oi. Missä on Alamak? Alamak. No ei,
Mamma. Jaha, kaksi mammaa tulee. Hui! Voi sua. Alamak, moi. Moi. Moi alamak. Terve, moi sua.